Niin, eli tuosta solmiosta sen verran, että solmion mitta on erittäin tärkeä asia. Sitä ei saa niin kuin jättää tänne ylös, se on liian lyhyt, vaan solmion oikea mitta on tähän vyön puolen väliin. Jaa. Niin, kato, koska se on sitten, jos ajatellaan, että se ei ole minkään näkynyt se täällä mahan päällä keikkuu, vaikka ei maha olisikaan yleensäkään, mutta se just, että tämä mitta on se tärkein. No takin pituushan pitäisi olla aina silleen, että kun käsi menee tähän näin koukkuun, niin se näihin sormenpäihin käy. Elikkä siinä olisi just se hyvä, että hiha sulle on tässä pikkusen liian pitkä, että hihan mittahan on niinku tuossa. Että tähän oikeaan mittaan, että se on just tuohon peukalon, että hihan mittaa tässä vähän on, mutta se on niin, kuin niin hyvin, hyvin harvalle se sattuu just aina tuo hihan mitta, ja niin. Että sitähän voi aina sitten entrailla, mutta se, että muuten niin kuin kokonaisuutena.